Ideana oli alun perin päästä yksin kalaan veneellä. Eli veneen tulisi olla mahdollisimman kevyt, jotta sitä voisi siirtää yksin sekä kuljettaa auton katolla turvallisesti. Maksimi kattokuorma voisi olla 100 kiloa kattotelineen kanssa. Aluksi tarkoitus oli hommata kumivene, mutta sen turvallisuus kalastuskäytössä pudotti sen pois. Hinta laadukkaalla kumiveneellä oli lähes sama kuin alumiiniveneillä, joten katse siirtyi niihin. Hommasin John Boat-mallisen alumiiniveneen, jonka mukana tuli kalakaiku, keulamoottori sekä lipolitium-akku. Ja sitten autokaupoille. Vanha auto vaihtoon ja kädimaksi tilalle vetokoukulla. Vuokrakärry ja veneen nouto. Haussa oli kattoteline, joka kestää painon ja olisi mahdollisimman helppokäyttöinen. Toinen mahdollinen oli Cruise Evorack Module E23-126 ja toinen Droprax XL. Cruise jäi pois, vaikka hinta oli puolet Droprax hinnasta, sillä epäilin, etten jaksa nostaa venettä 1,8 metrin korkeuteen ja työntää vene vielä katolle. Droprax laskeutuu auton sivulle noin 1,2 metrin korkeudelle. Se helpottaa huomattavasti nostamista. No, kuinkas kävikään? Odotellessa kattotelinettä oli aika aloittaa kädin äänieristyksen asennus. Samalla subbasen asennus ja DC-DC-muuntimen asennus hupiakkua varten. Verhoilun teetätin ammattiliikkeessä. Auton kalustus, tavaroiden sovitus paikoilleen, pöytätason asennus, jossa voi huoltaa välineitä ja koiran kuljetusta varten. Perämoottorille oma kuljetusteline. Tuli kehiteltyä veneen nostotelakka autokatokseen. Versiota oli muutama ja rautakauppa tuli tutuksi. Kattoteline saapui vihdoin ja pääsin testaamaan käytännössä nostinta. Taas meni touhu testailuksi. Idea oli, että saisin nostettua veneen yksin ja turvallisesti telineelle ja katolle. Huomasin, ettei tuulen rulla kestä painoa ja kattoteline piti aikamoista natinaa, kun veneen nosti katolle. Koeajo toimi ok. Toki max-nopeus oli pidettävä maltillisena noin 80-90 kilometriä tunnissa. Tässä vaiheessa iski epäilys. Niinköhän laitteet kestää? Mitä jos keskellä ei mitään, jääkin vene jumiin kesken noston? Ei kumpikana tilaamaan peräkärry, sillä traileri olisi liian pitkä autokatossäilytykseen. Kattotelineelle suksiboksi ja sinne tilaa vievät tavarat. Erinäiset projektit jatkuu. Eturenkaat kääntövarrella oli ei-lopullinen versio. Eevan maton asennus ja suojapeiton asennus. Peräkärryn kävin hakemassa tehtaalta päivää ennen kuin piti lähteä ensimmäiselle kalareissulle. Kun olin aikani testailut venettä, iski himo päästä myös merelle, joten vene vaihtoon Buster Miniin. Uusi Yamahan perämoottori 6-hevosvoimainen, keulamoottori kauko-ohjauksella, kalakaiku ja lipoakku 65 amperituntia. Alumiiniairot olin jo aiemmin hommannut. Veneen paino arvelutti vieläkin, joten sähkövinssille tuli käyttöä. Vanha painoi 75 kiloa ja uusi 105 kiloa. Ja taas meni homma suunnittelupöydälle. Rakentelin 3-pyöräisen siirtotelineen. Ja tähänkin veneeseen Eeva-maton asennus ja suojapeite. Ja pitihän se talli vuokrata, jossa saan rauhassa puuhastella. Katsotaan, tuleeko osa 2 vielä,
mutta tässä tämä tällä kertaa.